Ja 93 joulukuun 18. päivä sanoi itseni instrumentaariumista ihan hyvässä hengessä irti. Ja ensimmäinen päivä tammikuuta, joka oli sunnuntaipäivä, uuden vuoden päivä, niin kävin viemässä omat kamat Oulun keskustaan nahkatehtaalle, vanhalle nahkatehtaalle, Åströmin taloon, ja sieltä innokas lähti. Meillä oli ajatus, että me tullaan tähän medical-toimialaan tämmöiseksi suunnittelutaloksi, pieneksi insinööritoimistoksi, ja lähdetään suunnittelemaan erilaisia vemppaimia tämän toimialan yrityksille. Ja ensimmäinen tämmöinen itu tästä oli instrumentaariumilta tullut idea tämmöisestä palovamman potilaan kehon lämmittimestä, ja sitten toinen oli tämmöinen sähköleikkausveitsilaite, josta he sanovat, että tämmöinen pitäisi saada, mutta heillä itsellä ei ollut resursseja lähteä niitä kehittämään. Ja nämä oli semmoisia meidän business planissa, liiketoimintasuunnitelmassa silloin ensimmäiset tuotteet ja tuoteaihiot, joihin me lähdettiin panostamaan ja hakemaan rahoitusta. Ja aivan ensimmäinen rahoitus haettiin Finveralta. Se oli pieni käyttöpääomalaina. Ja nimenomaan tähän palovamman potilaan keholämmitin tuotteeseen liittyen. Siellä oli varsin lyhyt tämä suunnittelujakso, ja sitten hyvin nopealla rykäisyllä piti saada iso määrä tuotteita asiakkaan toimituksen Venäjälle. Ja tällä Finveran käyttöpääomarahoituksella pystyttiin sitten polkaisee homma liikkeelle, ja tietysti yhtiössä oli sijoitettuja pääomia jonkun verran, jotka kanssa auttavat siihen tilanteeseen. Helsingin tehtaalla innokas valmistaa MEG-laitteita. Se on magnetoenkefalografi Elektalle, joka on meidän suurin asiakkaamme, ja käytännössä laitetta käytetään aivojen magneettisten ilmiöiden mittaamiseen magneettikenttien avulla. Sitä käytetään toisaalta tutkimuslaitoksissa, toisaalta sairaaloissa, silloin kun aivoleikkauksia tehdään ja tutkitaan, että mistä voi leikata ja mistä ei voi leikata. On useita hankkeita, joihin rahaa palaa ennen kuin sitä tulee. Ja näissä tapauksissa totta kai Finveran rahoitus on, ja Finveran rahoituselementit ovat elintärkeitä. Ja niin kuin Suomeen tarvitaan kasvuyrityksiä, suomalaisia kasvuyrityksiä, siinä Finveran rooli on erittäin, erittäin tärkeä. Me puhutaan, että me ajetaan 50 lasissa vuoteen 2013. Me on tehty tämmöinen hyvin yksinkertainen niin kuin pieni sanaleikki tästä, ja se tarkoittaa sitä, että me tavoitellaan 50 miljoonaa liikevaihtoa 2013 tilikauteen mennessä. Me tehdään ainoastaan vaikeita asioita. Niin vaikeita, että meidän kilpailijat ei pysty niihin asioihin. Ja toisaalta meillä täytyy niissä asioissa olla jopa parempia kuin meidän asiakkaat. Ja tämän niin kuin tason saavuttaminen, me ollaan se tietyllä tavalla saavutettu, ja me eletään siinä tilanteessa tällä hetkellä, mutta että sen pitäminen, niin se vaatii meiltä todella kovaa työtä, ja meillä täytyy olla innokkaita, että me pystytään se pitämään. Jos se status pysyy, niin silloin se kasvu tulee sieltä.